niin, nyt ollaan pääsiäistä viettämässä täällä maaseudun rauhassa Pohjanmaalla. Ja täällä perinteisesti kokko poltetaan pääsiäisenä eikä juhannussa. Muualla Suomessa vissiin se kokko tai tulet poltetaan juhannussa, mutta Pohjanmaalla se poltetaan pääsiäisessä. Siinä on noista, kun tuota risusavottaa tehty, niin tästä tien varresta otettiin, kaettiin puita, niin ne oksat on nyt sitten tuossa. Siinä on vanhoja heinäpaalia seassa, niin hyvin ainakin sytty. Toivottavasti palaa myös loppuun asti. Iloisesti se siellä palelee. Ei palele, vaan palaa. Siellä järvi näkyy tuolla taustalla. Kirkko on tuolla vastarannalla. Puupinokin on tuolla reunassa. Ja siinä on meidän viimeisin hankinta. Vanha asunto. Vanha asuntovaunu.